Kiuruveden iskemäviikolla on monta kilpailua, on laulukilpailua ja myöskin sävellys- ja sanoituskilpailu. Suomalainen iskelmä saa aina uuden voittajan ja uuden kappaleen ilmoille, ja nyt puhutaan tästä kilpailusta. Ja tänä vuonna tuon voittokappaleen on ehdokkaista valinnut Mika Anttonen. Tervetuloa Kiuruvedelle. Kiitoksia paljon, mukava olla täällä. Minkälaisesta työsarasta sinä läpi kävit näitä kappaleita? Paljonko sulle niitä kuunneltavaksi annettiin? No minulle jäi se ihan sitten se viimeinen työ, joka oli varmastikin se kaikista helpoin. Tietyllä tavalla kuitenkin vaikein, kun voittaja piti valita, mutta kuuleman mukaan kappaleita oli alun perin yli 100 ja sitten 5 kappaletta lähetettiin minulle ja niistä piti sitten valita se voittaja. Monesti sanotaan, että valinta on vaikea ja haastava, kun eri asioita siinä painotetaan, niin minkälaisella kriteeristöllä sinä lähdit tätä urakkaa suorittamaan? No, mulla ei tällaisesta tuomaroinnista niin paljon kokemusta ole, että joudun kyllä lähteä ja lähdinkin siihen sillä tavalla, että ihan tuntemuksien mukaan, että mikä tuntuu hyvältä, mikä koskettaa eniten ja niin oikeastaan jo ensimmäisen kuuttelukierroksen jälkeen tuli tunne, että tämä yksi on juuri se, mikä puhuttelee minua. Kaikki kappaleet olivat loistavia, mutta se yksi sieltä aika nopeasti tuli, että tämä puhuttelee minua. Kuuntelin toisen, kolmannen kerran kaikki kappaleet ja tunne vahvistui ja sitten loppujen lopuksi ei ollut kovin vaikeaa. Tässä kohtaa se voidaan julkaista ja kertoa, että mikä on kappaleen nimi ja ketkä on tekijät. Kappale on Mähän teen mitä vaan. Ja niin Katja Esle on kappaleen tekijä ja esittäjä. Nyt saatiin sitten ihan naistekijä kappaleen taaksekin viime vuonna. Muistelen, että Jussi Rasinkangas, Toni Nykort oli sen kappaleen ainakin tämän osan siitä ollut tekemässä ja saatiin sitten näin. Mutta näin se on hyvä, että naisetkin pystyvät kappaleita tekemään ja tulkitsemaan, että se ei ole pelkkää miesten hommaa. No tässä mä en koskaan ajattele sitä tuota kautta, että kappaleet on kappaleita ja esittäjät esittäjiä, että sukupuolella ei ole mulle kyllä mitään väliä, mutta tämä kappale puhutteli monella tavalla, tarttuva melodia. Jo ensimmäisen kuuntelukerran jälkeen pystyi hyräilemään sen jo ennen kuin kuunteli toista kertaa. Ja sitten tietysti sanatkin on tärkeä asia ja tässä niin kuin tietyllä tavalla tähän aikaan liittyy. Mähän teen mitä vaan. Voi tietysti kuulostaa miltä vaan. Jokainen sen kuulla voi ja haluaa ymmärtää niin kuin haluaa, mutta minulle tämä kappale kertoi ihmisen tarpeesta toisen ihmisen luo, ehkä yksinäisyydestä. Ehkä sitten vei ajatuksia siihen, mitä meillä tänä päivänä on ehkä hiukan vähän. Eli yhteisöllisyyden puutteesta, siitä, että ollaan kuitenkin ehkä kauempana toisistamme, kun ihmiselle on hyvä ja se ihmisen kaipuu toisen ihmisen luo, niin kuin tuli tässä kappaleessa ainakin minulle selvästi viestinä, ja se on hyvä viesti. Se varmasti täyttää tämän meidän areenan, kun iskelmäorkesteri se pääsee sitten aikanaan esittämään, mutta sä olit myös tuossa yritysseminaarissa mukana, niin miten Kiuruveden iskelmäviikko on muuten sinulle näyttäytynyt? No kyllä se on vähän samalla lailla kuin tämä kappalekin, niin mua on puhutellut täällä tämä yhteisöllisyys ja ehkä tällaisissa pienempien kaupunkien toiminnassa niin tulee esiin se, että ihmiset tuntevat toisiaan ja se yhdessä tekeminen, tätäkin pyöritetään kuitenkin talkooväellä, näin olen ymmärtänyt, näin minulle on kerrottu ja se näkyy ja se tietyllä tavalla ehkä tekee tästä omansa näköisen koko tapahtumasta, että näitä soisi olevan enemmän ja ympäri Suomea. No hyvä, että kuitenkin täällä tätä riittää. Kiitoksia, kun pääsit käymään täällä Savon sydämessä Kiuruvedellä juhlistamassa meidän kanssa ja oikein hyvää kesää. Kiitos oikein paljon ja kiitos Kiuruvedelle ja festivaalien järjestäjille. Hieno tapahtuma teille, että toivottavasti jatkossakin menee yhtä hyvin.